No niin, moro moro vaan taas kaikille. Tervetuloa uudessa Kuttasvlogin pariin. Mä oon tosiaan Oiva. Ja tänään on luvassa aika hyvä video, nimittäin niin kuin varmaan ehkä tästä otsikosta arvaatte. Tänään on tosiaan terminaaliskisat, eli FS järjestää Winterjamit tänään terminaalin hallilla. Ja siellä on kisat jo alkanut 11, mä oon vähän myöhässä. Mutta ei se mitään. VT ei valitettavasti päässyt messiin tähän videoon, koska se on Joensuus pitämässä skuuttikouluun. Mutta eiköhän katsotaan, mikä meininki on terminaalissa. No niin, tänne on tultu. What's up? Mitä ei? Täällä on meitsi kuvaa skuuttausvlogia, haluatko olla messissä? No joo, tässä tulee katsoa ihan skuuttausvlogia vähän kentämoita. Täällä on koivukentämää. Joo joo. Shoutout koivukendamas. Siis tosiaan muuten niille, jotka on kiinnostunut kendamoinnista, niin meillä on koivukendama YouTube-kanavalla kans videoit, missä meitsi on kans fiittaamassa ja Pauli kans. Et jos kendama jutut kiinnostaa, niin käy tsekkaa. Vaikka ei kiinnosta, niin käy tsekkaa. Saattaa rupea kiinnostaa, kun katsot ne videot, niin sellaista. Siellä on heppu, what's going on? What's going on? Täällä on kunnon meiningit. Eikä käydä katsoa, millainen meininki on sisällä vielä. No niin, tässä terminaalin hallilla ollaan tultu jo. Täällä on ekat paidat jo mennyt myytiin. Mä oon tosiaan täällä myymässä paitoita koko päivä. Niin, tässä saa sit, mikä sun nimi on? Hugo. Hugo osti paidan, pistä tohon. Ja sitten sun nimi on? Sampo. Klikkaa. Nice. Tosiaan, jos ostatte meiltä paitoi, ne nettisivut tulee niinku nyt tossa ensi viikolla, niin jos ostatte paitoi, niin me pystytään enemmän panostamaan näihin skuuttausvlogeihin ja pystytään toivottavasti tekee vähän useammin kans videoit, niin silleen, että kesällä on siistiä, että tulisi silleen joka viikko vai kaksi videoa, eiks vaan? Kyllä. Mä en tiedä oikein, miten mä jatkan tätä vlogia, mutta katsotaan mitä tuolla sisällä löytyy. No niin. Täällä ollaan, katsotaan mikä parkkipuolella on meininki. Täällä on vissiin lämmittelyt nyt. No niin, täällä ollaan. Täällä ollaan. Se on, Helmeri on täällä. Täällä ollaan. Kyllä. Haluatko jompikumpi antaa tilanne päivityksen? Tervetuloa Winterjameille, hyvä katsoja. Meillä oli tossa äsken alle 40-vuotiaiden parkkisarja. Ihan huikea tosiaan. Siis taso oli älyt. Siis... Harmi, että meitä ei ehtinyt tulla tänne kuvaamaan. Vähän nukuin liian pitkään. Joo, no siis sanotaan nyt, että jos sä näet alle 14-vuotiaiden sarjassa Free Buttercup-tyylisiä niin kuin temppuja. Niin siinä on kyllä jo. Suomessa on hyvä taso. Se on kyllä totta. Jos et nähnyt noita klippejä, niin sä näet ne Fiskuutterin YouTube-kanavalla on live-striimi äskeisessä raneissa. Joo. Siellä näkyy kaikki. Mulla on tässä pisteet. Tässä on kaikki tulokki, tuota nopea printscreeni. Ei voi näyttää, että pitää sensuroida. Tulokset on tullut ennen kuin tämä video on valmis. Kyllä. Joo, tosiaan tähän itse vlogiin niin tulee vähemmän sit noit itse raneet. Jos haluatte nähdä kaikki kisaranit, niin menkää tosiaan sinne FS-kanavalle. Et sieltä löytyy. Ja mä tässä kuvailen vähän sen verran, mitä mä ehin. Ja toivottavasti tulee hyvä päivä. Kyllä, hyvä päivä. Tässä... Seuraavaksi on, mikä se on seuraavaksi? Avoin sarja on seuraavaksi. Sitten on vielä Pro-sarja ja Best Trick kruunaa tämän päivän sitten. Kyllä. Ja sitten huomenna on vielä Streettiskaba, eiks vaan? Kyllä. Yes. Eli tänään ollaan niinku pelkästään tällä alueella. Ja sitten huomenna kisat on täällä. Ja meitsi esimerkiksi osallistuu molempiin. Katsotaan, mä koitan ehkä saada mun runit kuvattua tähän vlogiin kanssa. Mut jos en, niin sit ne ainakin löytyy mun IG:stä. Ja tosiaan se Finnscooterin kanavalta, et sinne vaan. Ja ei mitään. Katsotaan, mitä nyt seuraavaksi tässä tapahtuu tässä vlogissa. No niin, täältä tuli skuuttausvlogissa tuttu naama vastaan. Mitä Juuhan, mitä äijä? No mitäs tässä? Mä tuomaroin äsken tossa toi Alle-sarjan. Joo. Siellä oli kuulemma hullu juttu. Mä kuulin Hebalt ja Mooselta, että oli sairaat temppui. Oli kyllä, siellä oli Bree Butteri, frontteja, flareja. Joo, joo. Kova setti oli. Et. Kyllä. Tää muuten vähän likas toi linssi. Mut joo, no niin, onks kisoihin harjoiteltu? Ainakin safkat on nyt haettu. Joo, nyt ollaan käyty takobellissa. Onks 5000 kaloria? Ei, täällä ihan. Tässä on taksateria sinne. Oho, no niin. Ilman aina paras. Bulkki äijä. Mitä toinen Johan Lind? Mikä? Lindblom vai Lindholm? No, anna mul palaa. Joo. Oot sä avoimessa vai tossa? Ihan avoimessa. Avoimessa, joo. Tässä on Auli Sonni. Auli Sonni. Joo, avoimessa. Käykää folla. Joo. Auliksel
Onks sun nimi Onni? Supreme jalkkarit, on joo, tottakai ja Musta. Ei, onks sun nimi Onni vai Aulis? Mun nimi on Aulis, mut mun toinen nimi on Onni. Aa, okei. Okay. Aulis Onni. Ei, Aulis. Okei, okay, nyt on vissi avoin sarja alkamassa ihan just. Mä ajattelin, mä voisin kuvaa vähän raneja. Siellä on aika vähän osallistujia. Mut taso on piru kova, joten toivottavasti tulee hyviä klippejä. Avoinsarjassa nyt purkissa niin sanotusti. Aika kovin juttu näky. Harmi, että oli vähän osallistujia, mutta ei se mitään. Seuraavaksi on tosiaan pro-sarja. Siellä on messis muun muassa Juha Heikkilä, Mika Jäävalo kanssa siellä, Taavi Taipalkoski ja Meitsi. Mä sain yhden jäävän kuvaamaan kaikkien runit, niin pääsitte näkemään meidän runit. Ja no, toivottavasti tykkäätte. Ok. Jaakko tässä nää lupautu kuvaa pro-sarja. Kyllä. Shoutout Jaakko, haluatko shoutata sun IG? Jaakko veli, shoutout Jaakko veli, ok. Ok, nyt alkaa pro-sarja. 9 osallistujaa, 3 hiittiä. Wish me luck. Kyllä, onko tuomarit valmiina? Niin, moro moro. Kisat on nyt ohi. Tosta valitettavasti loppuu kännykäs tallennustila kesken kisoje. Niin, ette päässyt näkyä pro-sarjan runeja loppuun. Mut ne kaikki näkyy Finnscooter-kanavalta. Et jos haluatte mennä kattoo runit, esim. Meitsin runit ja kaikkien muiden runit, niin menkää Finnscooterin YouTube-kanavalle. Sieltä ne löytyy striimistä. Oli ihan sikahyvät kisat. Mulla meni runi tosi hyvin. Mä oon tyytyväinen. Tei siitä se enempää. Kattokaa ne kisarunit. Jos haluatte tietää koko draaman kaaren niin sanotusti. Mä varmaan kuvaan täältä huomenkin jonkunnäköisen vlogin. Ja ei mitään, toivottavasti tykkäsitte videosta, nähdään ensi kerran, moro! No niin, eli eihän se video loppunutkaan vielä siihen. Tänään on tosiaan vielä toinen kisapäivä, et ei voi jättää kuin puolitiehen niin sanotusti. Joo, ja mä ajattelin vähän, että nää tulis kahteen erilliseen videoon, mutta eli silloin palaverin jälkeen tultiin siihen tulokseen Veetin kanssa, että ehkä nää on hyvä, että nää on samassa videossa, joten D2 just on tossa matkalla rautatieasemalle. Pääsen sieltä sitten junalla Keraan ja sitten siitä hallille katso mikä meininki. Mä oon taas tuttuun tapaan vähän myöhässä. Et siellä on niinku, ei oo nyt en oo niin paljon myöhässä kuin eilen. Kisot ei oo vissiin ihan vielä alkanut. Tai sitten ne on just alkanut. Mutta varmaan, koska mulla on niin vähän tallennustilaa, niin jää ehkä vähän vähemmän kisaraneja. Niinku, tai kuvaan vähän vähemmän kisaraneja tähän vlogiin. Et, jos te haluatte katsoa ne kisat niinku kokonaisuudessaan, niin kattokaa FS-kanavalta tosiaan. Niin kuin tuossa aikaisemmin videossa jo mainitsinkin. Mut joo, toivottavasti tulee hyvä päivä. Ja en tiedä, kyllä mä ehkä jotain raneja koitan kuvaa.
riippuu nyt siitä, että miten paljon mulla riittää tila tässä, mutta tota... Ei mitään kummempi. Katsotaan terminaalissa. Ollaan saavuttu perille. Ja onks tuolla kisat, onks alle sarja loppunut? Okei. Okay. Nyt on varmaan lämmittely, eiks vaan? 12 alkaa se nexti. 12 alkaa se nexti. Olkaa valmiin siihen. Ok, eli tosiaan tänään niille, jotka ei tiennyt, niin on striittikisat. Eilen oli parkkikisat. Ja avoin sarja on ihan just alkamas. Meitsi on tosiaan tuomari nytte. Niin mä en kuvaa näitä raneja muutenkaan. En ois varmaan muutenkaan kuvannut kyllä. Pro-sarjasta mä koitan saada vähän jotain klippejä teille. Mut joo! Nyt on kovii nimi, kovii nimi. Hyvä meininki. Sohvi approva. Siellä on... Mikä tää on? Haluat sä kertoa meille mikä tää on? Tää on tota... Kyllä jengi vaan kertoo meidän jotain. Tärkeä asia eli Miss Bartwistit. Miss Bartwistit? Tässä on lasti Bartwistit täällä täällä. Siellä on aika monta Bartwistit. Yksikään ei oo raneista vielä. Joo, asiaa. Ehkä nyt tulee. No niin, tulee. Let's go. Joo, no niin. Avoin sarja olisi nyt ohi. Tuomarointi meni aika pirun vaikeeksi, siis taso oli ihan sairaan kova. Erityisesti pitää mainita oikeesti siis jäätävä shoutoutti Seinäjoen kolmikolle. Siis Samuli, Arttu ja Hannes, niin tuhoton game ihan täysi. Ja oli tosi vaikea niinku tuomaroida silleen, että kuva niistä voitti, koska kaikki teki ihan sikahyvät ranit. Ja oli siis muutenkin ihan niinku törkeä hyviä raneja silleen. Tosi siisti oli niinku kattoo ja silleen nähdä silleen tasoa ja tälleen näin. Ja tota, tässä on nyt niinku tunnin verran aikaa treenailla. Myöhemmin olisi tosiaan pro-sarja ja sieltä mä koitan saada joitain raneja kuvattua. Pitää koittaa pyytää, jos joku suostuisi tulee kuvaa sinne, niin... Mut joo, sellaista. Palataan pian. Ok, kisat on nyt ohi. Nyt ollaan tullut tähän Taco Belliin syömään. Shoutout muuten terminaalille siitä, että me saatiin kaikki Taco Belliin, siis sellaiset niinku kupongit, missä me saatiin ilmaista safkaa. Ja eli shoutout siitä vaan terminaalille. Tosiaan meitsi oli neljäs, kerttäs näin. Tosiaan onnittelut sille. Sillä on ihan tällainen... Kiitos. Sai mikä toi on? Mikä toi on? Paa, pysti. Mikä se on? Pysti. No, pokaali. Pokaali. Jep. Joo, kert sai pokaali, nyt se juo siitä kokista. Joo. Pitää juoda. Jos pokaali, pitää aina juoda. Jep. Näin se menee. Joo, ei mitään. Mulla valitettavasti loppu kännykästä akku, niin mä en saanut noit palkintojen jakoi kuvattua. Mut Pro-sarjan ranit tuli onneksi ihan hyvin kuvattu. Tosiaan, jos haluatte kaikki klipit nähdä, niin FS-kanavalta ne löytyy. Niin kuin mä oon tosta aikaisemmin muutaman kerran sanonutkin. Ja nyt meidän ruuat on valmiit. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Pistäkää kanavatilaukseen, jne. Se on moro.